Milloin Camilla tulee? En yhtään tiedä. Olisi parempi tietää, koska mä oon odottanut jo tunnin. Okei. Se tulee varmaan joskus toisen tunnin päästä. Moi tyypit. Vihdoin sä tulit. Mä ootin sua tunnin. Tonkaan. Ai älä lyö. Sori. Sä ootit vaan 15 minuuttia. Ai. Aha, no. Meneekö meille? Okei. Okei. And it was a marvellous feeling to know what the car was capable of doing without actually paying attention to that. The DB7 is very much in the format of the DB6s, which were very usable Aston Martins. They were well proportioned. They were nimble and they were easy to drive. I live in the country, for example, and I use my car every day. And I drive through the Surrey Hills. And the DB7. Eikö nyt pitäisi mennä nukkumaan? Joo. Ai. Ai. No, täältä nyt vaikeasti. Tänne nyt vaikeasti pääsee. Sitten noin. Hello, I'm studying DB7 and what a beautiful car it is. But for me, it's still essentially an Aston Martin. Camilla, tuon herätys. Joo. No nyt toi potkialeet. Ihan se. Mennäänkö pihalle? Joo. Joo. Tulkaa. Joo. Parasta itsekin mennä. Ai niin, ovi. Tulkaa! Joo, mä tullaan. Sori. Tuu! Joo, mä tuun. Mitäs me nyt tehdään? En yhtään tiedä. Jatketaan matkaa. Okei. No nyt me ollaan tarpeeksi pitkällä. Joo. Tuu. Ja. No. Hei, täällä on kiva paikka. Mennään tänne. Joo, okei. Ottakaa hei muakin vähän. Joo. Jatkuu.